some money. I know I didn't look at it, but you guys know. Wow. Like a kill. Olemme Riikassa. Tässä on 1300-luvulla rakennettuja taloja ja tähän torille on laitettu ravintoloita ja baareja ja taideteoksia ja ihmisiä on aika vähän. Täällä on kaiken näköisiä kellotorneja. Tämä on liiviläisten tori. Täällä on tämmönen auto, jolla ihmiset saa ajella saittinkajoa. Ilma on aika kylmä, mutta ei täällä satanut ole. Nyt se pysähtyi se auto tohon.